Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Nyt on paljonkin vihjeitä. Tämä esimerkiksi tämä Eversti Mihail Teblinskin nimeäminen johonkin tämmöiseen erikoistehtävään. Hänhän oli Venäjän ilmavoimien komentaja. Ja tilannehan on siis se, että nämä vuodetut dokumentit paljastaa sen, että jos ei nyt mitään ihmeitä tapahdu, Ukrainan ilmapuolustus romahtaa nyt toukokuussa. Se vaatisi siis todella paljon ohjuksia ja koko järjestelmän kehittämistä. Ja nyt Venäjän ilmavoimat ovat olleet kuitenkin suhteellisen passiivisia verrattuna siihen, mikä niiden lukumäärä ja voimavarat on. Niin se on hyvin helppo johtopäätös, jos Ukrainan voimavarat heikkenee ilmapuolustukselle, niin silloin ilmavoimat pannaan laajamittaisiin operaatioihin. Ja silloin voidaan tehdä sitä, että ei ammuta vaan jostain kaukaa ohjuksia, jotka tämmöiset täsmäohjukset on erityisen kalliita ja niitäkin on rajatetusti Venäjällä. Mutta jos se voi käyttää ilmavoimiaan hyvin härskisti lähellä kohdetta, niin silloin ei tarvitse olla niin tarkkoja ohjuksia. Ja tämmöinen linja siellä todennäköisesti monet arvioivat, että Venäjän ilmavoimat aktivoidaan ihan uudella tavalla. Ja lisäksi arvellaan, että kun jos siellä on näissä dokumenteissa ajatusta, että Venäjän asevoimien komentaja ja jotkut muut ovat veljelleet Yhdysvallan kanssa ja he haluaisivat syrjäyttää Putinin. Jos tämmöinen dokumenttitieto tulee, niin ei ole ihme, että siellä Putinin hallinto varmasti ajattelee näiden korkeimpien johtajien siirtämistä toihin tehtäviin tai jopa syrjäyttämistä kokonaan. Joka tapauksessa, jos haluatte minun kanssa pohtia näitä asioita, älkää epäröikö, tilatkaa kanava, ei maksa mitään. Jos tykkäsitte, peukuttakaa, minä peukutan teille. Tykkääminen, tilaaminen, peukuttaminen. Tärkein asia on, että tämäkin video leviää ja ruvetaan miettimään tätä mahdollisesti Venäjän strategian muutosta ja sitä, mitä hirvittävyyttä näiden dokumenttien tiedot sitten ovat paljastaneet ja miten niitä voidaan käyttää hyväksi. Toki voisi kuvitella, että Venäjän tiedustelukin on tiennyt, että Ukrainan ilmapuolustus on huonossa jamassa. Ei siinä varmaan näitäkään dokumentteja Venäjä ole tarvinnut, mutta se vahvistaa sitä käsitystä ja se tekee ajatuksen siitä, että Ukraina on yhä enemmän jäämässä aika lailla yksin. Kiitos paljon. Hei hei.